Moi kaikille ja me otettiin tänään tehdä semmonen meikki-haastevideo. Elikkä siis tää on meidän uusi videoblogi, johon me aiotaan nyt postaa välillä tänne videoita. Elikkä me voitaisiin aloittaa tää video. Elikkä tässä. Joo, ensin me esitellään meidän meikit, mitä me käytetään. Ensin tässä meidän luomiväripaletti, mitä me käytetään. 77 väriä valittavana. Siis tässä on valkoinen, sitten vaan kiinnostaa sieltä parin. Valkoinen. Sitten vähän ruskean sävyjä. Sitten täällä on korallinpunasta. Vähän glitterivärejä, pikkusen sinistä ja vihreää. Mustaa. Keltaista. Turkoosia. Minton vihreätä. Oliivin vihreätä. Joo, tämmöstä. Just sitten, mitäs sitten vielä tästä? Ja tässä on meidän Sivellin setti. Elikkä siis tässä on meidän Sivellin setti. Kaikki. Ihan niinku kaikki isokokoisesta pienikokoisia siveltimeen. Eikä tässä on puuterille, powder brush, ja tässä on poskipunalle. Tää taitaa olla, ootapas, tää on silleen luomivärille, ja sitten tää on, ootapas, mun pitää kattoo. Ja tää taitaa olla kans luomivärille vielä. Sitten tää on huuliin, tää on eyeliner brush, sitten tää on kulmakarvoille ja semmosia niinku catlinereihin, sitten niinku ihana tämmönen normaali. Ja sitten noita ripsiväriin, jos on, niinku, ja sitten tässä on vielä harjat. Kulmakarvoihin harjat. Okay. Ja sitten meillä on vielä muutama huulijuttuja. Tää on Marquardt Internationalin tämmönen punainen huulipuna. Tämmönen jännä. Tämmönen punainen, niin tämmönen hieno. aika semmonen. Ja tää on siis tämmönen sieni, millä pystyy sit poistamaan niitä, mitkä on mennyt sotkuun. Sitten täällä on H&M huulikiilto, lip gloss, miten perin nyt tää menee? Tälleen kai. Okei, elikkä siis sitten. Tää on tämmönen pinkin sävyinen. Näitä saa H&M:stä semmosena ruhehtavina. Ja sitten, hei, huuliukitteko? Sitten semmosia tummanpunaisina ja rusehtavina. Nyt, lopeta. Siis tää on lumenen numero 3. Tää on lip balm, elikkä huulirasva. Wild numero 3. Wild raspberry, elikkä ja sitten on tämmönen lumenen huulipuna. Ihan niinku tän sävyinen tämmönen. Numero 73 väri. Tää on Wild Rose Lipstick. Ja sitten tämmönen lumenen White Rose Volume Lip Gloss. Ihan tämmönen. Volume. Ota hetki, mä näytän. Elikkä se on niinku, me ollaan sattu pari lumenen tehtaalta, elikkä tää on niinku sieltä Espoosta. Tää on tällainen. Tää on tosi ihanan värinen, oottakaa niin, hetki. Ja sitten vähän semmonen kiiltääkin myös, ilmeisesti ei. Vai? Kiiltää tai. Jep. Elikkä tää on niinku tällainen, tän värinen. Tää sointuu tosi hyvin vaaleeseen ihoon. Mulla on oikeastaan kyllä huomannut, että mulla on aika vaalea iho, mutta mä oon kyllä nyt ruskettunut, kun me käytiin just tuosta Kreikassa. Pari viikkoa sitten. Me käytiin Agia Marinassa. Joo, me oltiin Caldera Villageissa, ihan kauheeta, koska se on korkea mäki. Ei vitsi, hotelli on mäessä, niin kuolin jo puolivälissä. Sitten meillä on vielä Lumenen Natural Code. Tämmönen huulikiilto. Ootapas, tää on Wild Shine and Lip Loving Applicator. Tää kosteuttaa huulia ja niin. Joo, eli siis tää on ihan antaa semmosen niinku semmosen tämän sävyinen ihan niinku tollanen vähän vaalehtava semmonen niin, vaaleanpunainen. sopii tolleen aika hyvin tommonen öljyinen pinkki, mut se on kyllä tosi ihana. Joo, tosi ihana väri. Ja tässä taisi sitten Eikö, kun täällä on vielä 2. Ai. Ota toi nyt, tässä saat sitten sitä. Tässä on
esimerkiksi tää lumenen Excellent Mascara with Natural Lash Extenders. Tämmönen ripsiväri, mikä mulla on kans ostettu lumenen. Hei, älä töni. Tää on musta ainakin tosi hyvä. Ota pitele tätä kameraa, kun mennään tänne. Sävyn. Tässä on tämmönen, tää on aika tumma. Sitten tässä on tämmönen jännä tämmönen harja. Toi on niinku hienon värille ja aika tummaa muutenkin, ettei kannata laittaa kovin paljon, jos ostat tommosen. Joo, pidä kameraa. Kyllä tätä oikeastaan voi laittaa paljon tästä. Ja sit meillä on vielä tämmönen yksiluminen Natural Code. Tämmönen huulikiilto, väri on Wild Side and Lip Loving Applicator. Ei se oo väri! Joo, tämmönen. Tässäkin lukee samaa. Ei väri. Tien kyllä. Sä et tiedä väreistä mitään. Ja sitten tää ihan tämmönen. Tommonen vähän punertava. Tämmönen. Hetki. Hei. Suurin piirtein hetkinen. Pistä nyt se siihen eteen. Ei näy mitään. Tossa. Ton värinen. Tällainen. Tämmönen hieno värinä. Okei, elikkä siis. Ootapa, että pitää tätä. Jep. Olisiko meillä jotain alusta? Jotain, minkä vasta sitä vasta. Wait a moment. Joo, siis toi meni johonkin vaan. En tiedä mihin. Elikkä siis. Täällä on Inkan pari semmoista meikkiä. Pidät sä tätä? Meikkiä tätä. Pidät. Siirrä sitä jalkaa, mäkin pääsen kuvaan. Pidät tätä. Elikkä siis. Mä tässä on. Jep. Täällä on. Okei. Ensin meillä on. Siis me ollaan saatu semmoiselta joulukalenterista pari vuotta sitten. Ensin meillä on tällainen. Aurinko, mikä tää onkaan? Mikä joku valopuuteri. Niin, valopuuteri. Semmoinen asia. Sitten täällä on tämmönen. Normi, tommonen vähän lilahtava puuteri. Tommonen hieno tällainen normaali. Joo. Sitten on tämmönen. Ihovoide, mikä huuloksaa naamalle. Pieni ihovoide. Sitten mulla on tässä tämmönen huultenrajauskynä. Vähän kulunut, kun käytin sitä kerran. Tämmönen. Sitten täällä on tämmönen lilansävyinen poskipuna, tämmönen hieno tällainen. Sitten tässä on luomiväri, 3 eri sävyä. Sitten tässä on poskipuna, blush, tämmönen ihana tänne vaaleanpunaisen sävy. Sitten tässä on toinen luomiväri, vähän tämmönen samantapainen. Ja sitten tässä on tämmönen vaaleanpunainen huulipuna, tämmönen hieno. Pidäpä sitä kameraa. Jep. Tää on shimmer powder, eli tämmönen jännä. Tää on tommonen vähän harjas, niinku, mikä pitää niinku käteen tykätä. Tai sillä jännä. vähän niinku Tolleen niinku. näin. Siitä ei kovin ihan niin paljon väriä tuu, mutta Tälleen. koska Kaikki tietää. se on vähän niinku huono vähän. Sen viedäks tuota? Pidä. Joo, sit meillä on tämmönen luomiväriin tämmönen pieni tämmönen. Meillä on tämmöstä ihoglitteriä tai tällaista. Tuosta glitteriä, mitä on. Glitteri. Tässä on 3 huulikillon Joo, sitten ei 3 huulikillon tämmönen päkki. No, ootapa pidä tätä. Joo. No vaan tätä kameraa. No, täällä sitä anteeksi. No ihan sama. Oota. Näin. Siinä on tällaiset tossa. Niinku aika tummaa ja sitten vaalea. Tommonen, hei hälä. Sekoituu. Nuden, vaaleanpunainen, no ei nyt ihan mut kuitenkin. Semmonen aika, melkein nude. toinen pinkki, tommonen, hei tää on semmonen tumman pinkki. Semmonen hieno. Okei, ja siitä ei taidakaan olla enempää. Laitetaanko me noin tuonne takaisin? Ei, kun niitä voi käyttää. Ja onko sulla vielä tuolla meikkipuksessa jotain? On enää. Mut kun mä otin ne. Nyt on Mutta ei sekoiteta sitten näitä mun omiin näihin sun omiin. Mä vedän niinku näin vähän tänne päin. Ei tule tätä. Joo, ei, se on vähän semmoinen, että Että me ei ole ottaa tätä, koska tää on mennyt muutenkin rikki. Nää on niin nää on niinku aika huonolaatuinen tää niinku Biancan näytöstä Tää on tämmönen Bianca tämmönen luomivärisetti. sen saa tarjousta osta 2 eurolla.
olla. Onks tää oli alussa kyllä ihan hyvä, mutta nyt kun tää keltainenkin on mennyt rikki ja kaikki. Tääkin me saatiin sitten Kreikalleen 77 väriä tai 12 €. Sitten me saatiin samasta toi. Sitten tää on tämmönen harja. Markwan Internationalin. Harja, just tämmönen niinku poskipunalle tälleen. Tämmönen pieni. Näytä nyt tänne. Eikö mä kaikki kaikki? Okei, eli siinä taisi olla kaikki, Joo, mitä me käytiin. piirtein, joo. Hei hetkinen, tuollahan taitaa ehkä olla se vesimeloni, se huulikilta. Hetki, pidän katsoa, pidät kameraa. Eli siis Inka. Niin, eli Inka käy katsomassa tuolta, kun meillä taitaa olla yksi huulikilto vielä tuolla vessassa, mitä me ollaan kyllä käytetty. Niin, se tulee kohta. Inka muuten tuossa samalla huivi. Niin, eli Inka tosin huivi, minkä mä otan silmille. No, normaali huivi, mikä peittää silmät. Eikö sä ikinä... Silmät. Mun silmät, kun mä meikkaan. Eikö sä tiedä näitä sääntöjä? Joo, antakaa. Okei. Anna mulle nyt. Mäkin haluan sun enemmän. Okei, esitellään aikanaan lumenen. Eli tässä on tämmönen näitä lumenen näitä samoja, mitä oli yksi Se tossa on äsken. Tää huulirasva numero... strawberry candy numero 4. Numero 4. Siinä. Taitaa olla ehkä... Sitten tää on... Taas kans tämmönen samanlainen huulirasva. Tällainen kanta... Nää on kaikki on siitä kantaväli. Numero 2, black currant. Ei kun esittele sitä. Sitten tässä on vielä tämmönen samanlainen. Tää on numero 1, berry melba. Joo, ja sitten tässä on vielä tämmönen Oriflamein Ruotsista tämmönen Glass Booster Watermelon. Eli tää on niinku tämmönen vesimeloni. No niin. Tämmönen. Tässä on loppu kohta jo tää video, joten lopetetaan tää eka. Joo, eli... Aloitetaan meikkaaminen. Tuossa pitää tuoda se huivi. Joo, mä haen... Ota, mä käyn kattoo, jos siellä on. Kato, jos siellä olisi se mun tähtihuivi. Se, mikä Roosa toi Hongkongista. Ei oo, tässä on yksi kuin äitin huivi. Okei, no tossa. Joo, Tää on varmaan käy. Mä voin sitä sun silmät. Lasketaan toi kamera hetkeksi alas. Mä voin pidellä tätä kyllä. Elikkä siis... Anteeksi. Mitä sä teet? Se jää sun silmillä. Sori. Mä oon vähän huonossa. Eli... Hebo, se roikkuu nyt. Ota, mä laitan vähän tiukemmalle sen. Kiitos. Kaksinkerroin. Ai, nyt mun hiukset jäi väliin. Sori. Riittää jo. Eikö, oota, mä vedän sitä tosta tonne. Lyttäät mun silmät rikki. Elikkä siis. Noniin. Elikkä... Nyt mä aloitan. Onks meillä tää, mihin me laitetaan tää niinku nojaamaan? Ota hetki, testataan toi. Meneekö tätä? Voiks tää nojata? Tää tarvitaan vielä esteeksi. Jotain mikä. Noin. No niin, sehän toimi hyvin. Mä en olisi vastassa sit, jos se kaatuu. Nyt se pitäisi nostaa. No tätä ei sit käy. Tätä ei sit Älkää siirretä. sitten välittäkö. Älä sit siirrä tätä. Älkää sit välittäkö, jos se kaatuu, koska saattaa kaatua. Koska Ei toi- tarvii ajatella, että tää video on huonolaatuinen. Koska toi puhelin ei oikein pysy. Koska tää on kuvattu iPhonella, niin kun meidän Koska kamera meillä ei ole ollut, nyt meillä on ainoastaan yksi kamera ja sitten meillä ei ole videokameraa. Mä oon kyllä aikonut kyllä sitä hankkia jälkkärin. Mä yritän saada sen. Mahdollisesti. Yritän vielä saada sen. Niin älä nyt läsä. Sori. Vähän. Elikkä siis, sit lähtee. Hei, oota, mä nostan tän kameran vielä tähän, koska... Sitä... Hei, tää... Se on pelkään mun sukkesunna. Onks tää tässä on kyllä idean sukkesunna. Pitää yrittää mönsävi osuu Ei. Hitsi, miksi mä lupauduin tähän? Nyt ei mennä peruu. No joo. Mutta jos sä sotke... Mä voin antaa sulle sen sieltä. Ei, kun tiesitkö, että tässä on niin just ideana niin tämmönen, että mä niinku sokeena yritän saada meikattua kunnolla. Joo, valitsi sen oikean harjan. Ja älä please vedä tuota tohon. Älä. Don't.
Elikkä tässä on nämä. Yritän nyt löytää täältä oikein. Tässä. Miksi mä lupauduin oikeesti tähän? Hei, mutta kello, tässä on 15 minuuttia mennyt. No, se kestää sitten varmaan pidempään. Mä etin No. otan täältä hyvän värin. Mm. Mikähän värinen tääkin on? Älä sotke, Veera. Mikä värinen tää on? No anna mä haluan nyt kattoo. Okei, Sotki. okay, Kiitos kun sotkit meidän luomiväripaletin. No en mä sotkenut sitä kokonaan. No ei tarvi mitään meikkiä asetta. No jos minkä ollaan aloitettu tää, niin nyt me tehdään se. Ihan. Ja me ollaan esitetty jo kaikkia sille. Okei. Sun naama pitäis näkyä. Häh? Sun naama pitää näkyä. No kun toi on niin alhainen toi kamera. Oota. Noniin. Sit lähtee. Ota, Pistää hiukset korvan taakse. Mä pidän näin. Noin. Toinen silmä. Tippu siihen. Tästä tulee varmaan peilin näköinen. Noin. Ota vähän lisää väriä. Se ei näyis paljon. Mä otan lisää väriä, jos siksi kuuskon ainakin, ettei näin. Justia. Noin, mä otan nyt paremmin, että kun äsken mulla oli pakko katsoa. Noin. Ei toi osu ees. Elikkä siis sitten... Niin kohtaa se menee. Se menee Tähän. Siin. Toisinpäin. Sukkoilla on tosi hankalaa. Joo. Mä oon kakkeliini. Mitäs haastamista sitten seuraavaksi, mitä tehtäisiin? No, ainakin on kanelihaaste, ei tod. Joo, mä en kaneelia muuta mitään. Se, me ollaan löyty sairaalaksi. Ja ei liian mitään Tää toi. Mä tunnistan, missä on se ruskea. No, hyvä. No, ota nyt jotain väriä. Tässä. Jotain väriä. Mä pidän näin, niin ja näkee jotain. Näin katso. Okei, sitten. Mä... Yritän vaivalla sitten kulmakarvoja, se on ihan onnaa. Tyyppi, hei! Sitten mä tarviin mustaa. Sä et osaa... Oikeesti sä ainakaan ikinä yrittää meikä sokkona. Ne pitäis menikö se varpaankin nyt sokkona. Se Se voisi olla seuraava haaste. Mä en. Nyt mä yritän niinku sanoa rajaa sun silmät. Noin. Sulla on nörtit siihen. Okei, se on meikö. Eipäs menisi kouluun sitten. Se olisikin ihanaa näköistä. Joo, enpä taida. Noin. Sitten noin ääni. Mä käyn kyllä pesen naaman teidän. Hei. Käsi edestä. Missä on poski? Hetki. Okei, eli nyt mä pistän tän kiinni. Sitten mä tarviin täältä. Otan tuon ja pistän tänne takaisin. Sä et oikeesti osua. No nyt mä en vaan osu. Kun en mä koko ajan sitä.
Hei, tässä on kohti 20 minsaa. No, haittaako jotain? Ihmiset kuolet tän kattomiseen. Otetaanko sitten tää tästä näin? Voin nyt niin kauan selittää nää. Mitkä tässä. Hei, tää. Joo, tää oli se. Okei. Pidä sun posket. Ota heti hätä. Noin. Okei, sitten äätään vaikka huulipuna. Voi ei. Okei, eli huulipuna. Tässä on joku aitaan glitteri. Tää on kassaa. Mistä on huulipunat? Apua. Tässä on joku huulipuna. Noin. Ripsaris. Joo, mä oistan tätä. Okei, eli sun huulet. Where's your huulet? Where's your lips? Millään huuleen pitää yrittää osua. Häh? Ota. Tää on rikos. Okei, tää on oikeesti rikos. Eli sitten, mikä tää on? Tää on tää vesimeloni. Ei kun ei oo. Wait. Onks tässä vesimeloni? Oh. Ei kun, ei. Eikö se on pelkkä? Mites joo otsanoni siinä? Toi oli varmaan ainoa, joka meni oikein. Joo. Tää ensimmäinen meni kokonaan kohilleen. Ai, otit tää. Aha. Nyt mä laitan sitä sitä yhtä. Okei, mä en näe tänään itteeni ton kameran. Mitä mä en huomannut? Justin Bieber tai... Okei, elikkä... Miten sä etit? Lipsa. Voi ei. Se oli siinä äsken, se koski. Eli tää. Tässä. Nyt mä kuolen. Silmät kiinni, koska mä oon tökkä sun silmää. Miten se on sun lähellekään silmää? Haluan hämitä. Tää on rikos, tää on rikos. Pekkakset mut vielä. Joo, huulikiiltä totta kai. Tää on oikeesti rikos. Mua vastaan. Mä ilmoitan poliisi. Toi on valopuuterieden! Ja sä vedät tästä mun huuleen vai? En. Mä en viitti näyttää itseäni. Toni. Sun pitää näyttää enkä minun lopputulos. Tuohon. Ja otsaan. Noin. Voi kakka. Tossa. Silmää pudittaa. Ei oo mitään. Älä hiero. Sä yrität. Sanoit se mun kaulaa. No niin, kun sä et yritä. Mä pidin vaan olla itteeni tässä. Se on kukaan nyt taaksepäin ihan saa. Noin. Missä sä oot? Missä Auta sä vähän sen korkin etsimisessä. Auta vähän tän korkin etsimisessä. Oho. Eipä löydy. Hei, älä yritä. Istuuko se sen päällä? En.
Se mä en oikeesti löydä täältä. Verve vähän sinne päin. Mennään. Löytyy. Anna. Missä? Okei, ja sitten vielä viimeinen silaus huulikiiltoa. Siinä oli se orifläimi. Tänne juoda. Ei. 25 pinsaa. 35. Oikeastaan kauhean näkö. Tää on. Tässä, jos tää olisi. Onks tää ollut huulikiilto? On. Tää tuntuu huulikiilto. Sitten voi tästä olla ripsari vielä. Tuossa on huulis. Se on huulikiilto. Tää on huulikiilto. Okei, noin. Älä vielä. Käännä pää pois. Ja katso nyt tänne. Sä oot ihanan näköinen. Ei säästetä. Sä oot tosi hyvän näköinen. Haluatko pitää sun naamassa? Okei, no niin. Sitten. Tosta tuli ihan parhaan näköinen. No niin. Ja nyt Inka menee Oscar-juhliin tän kanssa, kun Inka... Okei, no niin, nyt No niin. otetaan mä menen sen. Okei, joo, moikka katsojat. Heippa. Heippa! Ja subscribeatkaa, jos tykkäsitte. Me saatiin joskus pilailla vielä lisää. Niin, jos saadaan tarpeeksi katsoja. Moikka moi! Moikka.